Miten Desprosta kasvoi 150 henkilön yritys? Alussa meitä oli 6 henkilöä, lähdettiin suunnittelemaan sähköverkkoja. Tien roolijako oli selvä. Minä keskityn siihen, mitä minä osaan, eli johdan, myyn, kehitän, ja osaavat suunnittelijat keskittyvät siihen, mitä he osaavat ja vakuuttavat asiakkaan asiantuntemuksellaan. Meille tärkeää on ollut henkilöstöstä huolehtiminen ja osaamisen kehittäminen. Olemme panostaneet siihen vuosien varrella lukuisilla tempauksilla ja jatkuvalla kehitystyöllä. On ollut etätöitä Espanjassa ja pohjoisessa ja olemme pitäneet yli 10 kehityspäivää, jossa olemme yhdessä pohtineet firman tulevaisuutta. Olemme laajentuneet lukuisiin uusiin palveluihin ja liiketoiminta-alueisiin. Tärkeää on ollut osaamisen kehittäminen, mutta myös liiketoimintaosaamisen kehittäminen. Pitää tuntea asiakkaat ja liiketoimintaympäristö. Olemme vuosien varrella rakentaneet kestävän kasvun kulttuurin. Siihen kuuluvat rohkeus, arvostus, luottamus ja vastuunotto. Uskon, että pystymme hyödyntämään näitä vahvuuksia jatkossakin ja kasvamme kohti tavoitettamme 30 miljoonan euron liikevaihtoa.